yhdessä biisi, mutta otetaan Jukka-poika tähän väliin. No niin. Ja sitten eikö me ollaan niinku kesänpäin menossa, niin mennään kylmästä lämpimään. Pistetään toi me JJ Jukka tuohon hommiin, laittaa tuot koskettelun tämmönen hieno juttu taustalla. Kömmittiin tänne toiseen ja sillä lailla. Ja nyt sitten otetaan täältä tuossa korviin, kun oli semmoinen, mikä löytyy jonkinnäköinen lappu. Ja mä olin sitä näitä, näitä ei saa tehdä kukaan kotona tämmöisiä juttuja, että täältä vaan sitten ja silmät kiinni ja menoksia.
Tossa, onpas se pitkä biisi. Tulipas luvattu. Joo, no tästä ei onneksi voi sanoa, että kotona se meni, kun me ei tätä kotona tullut tuttua, mutta toimi oli kyllä hyvä. Mä olen kuullut tämän joskus. Mutta noin, niin nyt mä vähän funderaan täällä tämmönen live toimi, ja sitä, että mun täytyy vähän miettiä, että mitä sitä nyt tehdään. Ja, joo, tästä tehdään sen unplugged-versio, se tarkoittaa sitä, että maailma vähän mitään härpäkkeitä ja... Hyvältä kuulosti. Voi et, tää on kiva toimi. Tän mä oon aina halunnut esittää. Kerrankin sattu. Ohille. No niin. Siellä toivottiin mitään tämmöstä kuin lohikäntöpuh. Semmosta toivottiin ihan täältä. Tässä tulee vähän sellainen hempeempi, että... mitä? Tämmönen se on, mutta tää laulaa mun. Joo, tai oikeastaan täytyisi kyllä olla. Thank you.
olipas se hempeä. Yhyy, oli melkein. Jukka Lohikäinen. Niin olenkin, kyllä. Itse asiassa mun piti yksissä häissä saada olla hirviö, mutta...